tervetuloa Hunajakästä liveen pariin. Käynnistymässä on TPS Tappara-sarjan toinen ottelu ja vieraanani Marko Mäkinen. Makko, tervetuloa Hunajakästi. Kiitos. Lähdetään pienelle aikamatkalle. Kelataan vuoteen 2001-2002. Silloin käytiin TPS ja Tapparan välillä aika sellainen tulikiven katkuinenkin välierä-sarja. Silloin se kääntyi Tapparalle ja siitä löytyy YouTubesta pätkä. Nuorimmat katsojat ja kuulijat voi käydä sieltä katsomassa hakusanoilla Kari Jalonen, Marko Mäkinen. Siinä ensimmäistä kautta TPS:n päävalmentajana toimiva Kari Jalonen, niin käytti siinä aikamoista sanailua ja Kojo huutaa siinä lopuksi sulle, että vittu sä et uskalla tapella. Niin miten on Marko Mäkinen? Mikä se vastaus olisi ollut rehellisesti? No kyllä mä siinä taisin siinä tilanteen tuoksinnassa vastauksen heittääkin, että kenet meinaat sieltä lähettää, että Marko Tuokon vai? Et kyllä mä valmiina olin sitten, jos semmoinen olisi tapahtunut, mutta ei tietenkään playoffeissa en mä olisi halunnut satuttaa omaa joukkuettani niin, että mä olisin tapellut siellä, koska silloin mun joukkue ei olisi voittanut siinä leikissä. Vaan mä halusin nimenomaan päästä Tepsin ykköspakin Chris Josephin ihon alle. Onnistuin siinä aika hyvin, hän keihästi mua ja lensi pihalle, jonka seurauksena sitten Kojolla meni pikkusen huuruun kanssa ja tuli sitten tarinoimaan vaihtoaitiosta toiseen. Ja se oli lyhykäisyydessään se tarina. Et en mä, niissä peleissä tietysti, jos joku silmille olisi tullut oikein tosissaan, niin varmasti olisin tapellutkin, mutta en mä halunnut omaa joukkuettani ikinä satuttaa, päinvastoin auttaa kaikki mahdollisin tavoin. Niin, siellä aiemmin uralla siinä kohtaa oli sitten jo sellaiset kirjainyhdistelmät kuin AHL, IHL, ECHL, niin ne on sellaisia sarjoja, joissa se tappelu on arkipäivää ja näitä varmaan sitä kulttuuria siihen aikaan vielä enemmän, mitä tänä päivänä. Joo, kyllä ne oli, no AHL:ssä oli noista sarjoista eniten, niin kyllä siellä oli varsinkin ne kauden ensimmäiset matsit, niin ei peliä ilman myllyä. Ja kyllä siellä oli useampia ja ne oli isoja poikia, ketkä otti yhteen siellä. Kyllä sitä tappelua siellä pääsi näkemään aika paljon aika läheltä koko ajan. Sitten niin kuin mainittu välierä-sarja, muista itsekin sen silloin, että nuorena TPS-fanina, kannattajana, niin kuin pahat se tuntui, Makko Mäkinen, TPS-junnupolun läpikäynyt pelaaja, ja niin saakeli ärsyttävä vastustaja. Onnistuit siinä, mikä se duuni oli silloin, niin kuin sanoit, Chris Joseph lähti suihkun puolelle. Mutta tästähän pudotuspeleissä on paljon kyse, että päästään vastustajan pelaaja ihoalle. Siellä on tärkeitä pelaajia, siellä syntyy taistelupareja, ja sä olit siinä yksi parhaimpia siihen aikaan. Joo, siinä on hiuksen hieno se raja, mitä sä saat tehdä, koska sä saat tehdä ja kenelle sä saat tehdä mitäkin. Siinä kun sä meet yli, niin silloin se kääntyy nimenomaan sun joukkuetta vastaan, mitä ei ikinä halua menestyvä jääkiekkoilija tehdä. Mutta tuossa nähtiin jo ensimmäisessä ottelussa, kyllähän tästäkin siis parista löytyy, molemmin puolin löytyy pelaajia, jotka pystyy pelaamaan täällä niin sanotulla harmaalla alueella. Siellä on Markus Nurme, siellä on veli-Matti Savinaista, on Ruben Rafkini, niin tämmöset, nämä pelaajat pystyy pelaamaan just siinä rajoilla, että saa vastustajan raivon partaalle. Mutta nähtiin mun mielestä yksi esimerkki siitä, että mitä se harmaalla alueella pelaaminen ja liikkuminen on. Veli-Matti Savinainen sai korkeasta mailasta 2+2. Tuomari viheltää pelin poikki, niin mitä tekee Savinainen, niin selkeästi vihelyksen jälkeen vielä vetää siitä kohti Filip Lindbergin. Eikö tämä ole just sitä henkistä sodankäyntiä? Siinä on nimenomaan Savinainen äärimmäisen taitava, hyvä pelaaja, todella tärkeä Tapparalle, mutta todella hyvä pelaaja myöskin tuossa leikissä. Supervahva kaveri, vaikka ei ole mikään hirveän iso, pystyy kamppailemaan kenen kanssa tahansa, pystyy menemään pidemmälle kuin pelkästään tuommoiseen pikkukamppailuun, pystyy puolustamaan itseään, pystyy puolustamaan kavereita. Mutta myöskin hyvin älykäs siinä, että hän ei satuta omaa joukkuettaan tekemällä jotain semmoista tyhmää playoffeissa, että hän saisi isompi rangaistuksia siitä. Ja totta kai kotijoukkueen puolelta pakko nostaa esiin Markus Nurmi, joka on varsinkin tämän kauden aikana, niin tuntuu, että vähän kaupungista toiseen, missä on vierailu, niin saanut puhetta aikaa. Joo, no Nurmi on sitten taas tietysti hiukan eri tyylin pelaaja. Hän on mun silmin katsottuna älyttömän taitava maalintekijä ja taitopelaaja. Mutta ehkä muilla ansioillaan sit päätyy näihin tilanteisiin. Ison kokoinen kaveri ja varmaan pikkusen suu käy välillä silloin tällöin, niin
hän ajautuu niihin tilanteisiin, en tiedä tahtomattaan tai ei, mutta hiukan erilainen ehkä kuitenkin kuin Savinainen mun mielestäni. Hei, tässä on pari TPS-Tappara, niin siellä on Tappara, hallitseva Suomen mestari, runkosarjan voittaja, TPS sääli playoff-kierrokselta jatkoa Lukkoa vastaan, niin asetelma aika selkeä. Toinen on valtava suuri ennakkosuosikki ja TPSin tehtävä vähän kiusata ja haastaa siinä, missä pystyy. Niin tästä mun mielestä on aikamoinen yhtymäkohta kevääseen 2009, jolloin TPS pelasi Jyppiä vastaan tässä samassa vaiheessa. Silloin Jyp oli kaikista suurin ja kirkkain mestarisuosikki ja niin vaan pieni piskuinen TPS silloin siihen aikaan. Suur seura, mutta pieni ja piiskuinen, koska sääli playoffien kautta silloinkin sitten tähän vaiheeseen tultiin, niin laitto vastaan. Tunnistatko, että tässä olisi samanlaisia elementtejä historiasta? Varmasti. Kun mä tuota Lukkosarjaa, kun kattelin tuossa hiukan TPSin matseja ja viime Tapparamatsia katoin kanssa, niin no viime peli varsinkin Tapparaa vastaan, niin kaksi ekaa erää, niin palloseurahan pöllytti niin kuin ihan miten tahto. Viimeistely luokattoman huonoa, tai Heljanko oli luokattoman hyvä maalivahtina. Yhtä kaikki tulos oli nähtävissä kuitenkin, ja Tappara sitten klaaras sen kolmannen erän sillä tavalla ehkä, kun odotettiin sen tekevän jo aiemmin. Mutta kyllä TPS tulee haastamaan Tapparaa todella kovaa, se on varma. Ja tämä asetelma, se luo mun mielestä sellaisen niin kuin yleisön kannalta sen, että tavallaan, että kävi tässä sarjassa mitä tahansa, mutta jos tuo joukkue esittää nämä pelit tota ilmettä, mikä on ollut läpi Lukkosarjan ja nyt tuossa Tapparasarjan ensimmäisessä ottelussa, niin mun on helppo hyväksyä se, mitä siinä sarjassa tulee tapahtumaan, jos se ilme on toi. Niinhän se on aina urheilussa. Sitähän ihmiset tulee katsomaan. Kun mä lähden katsomaan lätkämatsia, mä haluan nähdä tunnetta, mä haluan nähdä sitä kamppailua, sitä itsensä likoon laittamista. Ja totta kai hienoja urheilullisia suorituksia, mutta varmasti jos tosiaan TPS pelaa näin, kun se on pelannut, tai pelas nyt ton ensimmäisen pelin Tapparaa vastaan, niin se varmasti tuo ihmisiä halliin, mikä kuitenkin sit poikii paljon muitakin asioita eteenpäin ja hyviä juttuja, niin toivotaan, että saadaan pitkä hyvä sarja tästä ja parempi voittakoon tietysti. 2009 jälkeen silloin Jyppi paineli siitä mestariksi, TPS otti kaksi otteluvoittoa ja olisiko ollut niin, että välierissä ja finaaleissa Jyp hävisi yhteensä yhden pelin, eli TPS vastasi sitten tuplamäärällä niihin kahteen seuraavaan vastustajan. Mutta 2010 mennään siihen mestaruusvuoteen, vihdoinkin oikeastaan se Marko Mäkinen, mitä oli kaivannut itse silloin niinä vuosina, kun Tapparassa pelasit, niin sit saatiin toistamiseen Turkuun TPS-paitaan siirtorajan ihan viimeisillä tunneilla. Ja tarina kertoo, että tulit itse allekirjoittamaan vielä paperit tuonne Ruissalossa silloin siellä toimistolle, ja sieltä sitten piti faksata liigan tuonne toimistolle paperit ennen puolta yötä. Pitääkö sitä paikkaansa? Joo, pitää. Menee kylmät väreet. Mä olin Ässissä silloin ja siellä mulle ei ollut roolia löytynyt oikeastaan ollenkaan ja mä olin agentille ilmoittanut jo hyvissä ajoin, että mä haluan pois täältä, että ei tää ei ole se juttu, mitä mä haluan. Ja no Vuoren Arse otti sit yhteyttä Hietarinnan Karin kanssa siihen aikaan ja kysyivät, että mitä jos tulisi TPSiin. Mä sanoin, että ilman muuta, että ei mitään, että pistetään homma liikkeelle vaan heti. Ja se tosiaan meni pikkusen viime tinkaan, että se oli ihan viimeisiä hetkiä, kun nimi kirjoitettiin paperia ja saatiin ne tonne liiton syövereihin lähetettyä. Ja sä olit viimeinen palanen, joka siihen sen kauden mestarijoukkueeseen liitettiin. Marko Virtala tuli mun kanssa samaan aikaan. Voi olla, että oli muutaman tunnin aiemmin, mutta kuitenkin hyvin samaan aikaan. Me tultiin silloin Maken kanssa samaan aikaan joukkueeseen. Mikä oli se, millä Kai Suikkanen myi sulle sen loppukauden, että mikä rooli sulla tulee olemaan ja mitä sun pitää tehdä, mitä sulta odotetaan? No en mä tiedä, mä olin kokenut vanha kettu silloin jo, ei Kai sun tarvinnut mulle mitään erityisiä juttuja sanoa eikä tehdä. Mulla oli ehkä intoa niin paljon silloin, kun mä pääsin pois Porista, pääsin TPSiin, kotikaupunkiin ja pelit rupes menemään äärettömän hyvin täällä joukkueena, niin ei tarvinnut paljon ylimääräisiä saatesanoja käyttää Kaitsunkaan.
Ja se joukkue 2010, niin se osti yleisön puolelle sillä esityksellä, mitä se kentällä välitti sinne katsoman puolelle. Siellä joka tilanne pelattiin loppuun asti. Mentiin väleihin, vaikka tiesi, että tästä tulee nyt muutama mustelma lisää, mutta otettiin se yleisö sitä kautta puolelle. Ja noita videoita, kun YouTubesta katsonut tuolta mestaruuskeväältä, niin läpi sen kevään niissä sarjoissa, niin se tapa, miten joukkue kiitti yleisöä, niin oliko se harkittua, tiedostettua vai oliko se sen hetken ratkaisu? Ei missään nimessä mitään etukäteen sovittua eikä mitään semmoista, vaan siinä vaan kohtas semmonen sakki, jolla oli hirvittävä nälkä menestyä ja voittaa. Ja voittaa yhdessä nimenomaan. Ja ei tietenkään vähäisin osuus siinä ollut Suikkasen Kaitsulla. Ja Kaitsu osas liatsoa meidät semmoiseen liekkiin. Luotti meihin kaikin tavoin. Kaikkien sarjojen jälkeen, kun voitettiin, me saatiin vapaa päivää ja kaiken näköistä. Ne on pieniä juttuja, mutta ne tuntuu siinä vaiheessa pelaajalta äärettömän isolta jutulta, että coachi oikeasti luottaa meihin. Ja tolla tavalla. Ja se Kaitsun persona ehkä, niin se oli just oikeanlainen tolle porukalle. Ja siinä kaikki klikkas vaan pelaajilla yhteen ja pelaajilla ja koutseilla ja kaikilla, ja lopputulos on historiaa. Ja tavallaan se ilme, mitä joukkue esitti täällä kotikaukalossa varsinkin, niin se, että itsellä nousee kylmät väreet, kun mä mietin, millaista se oli siellä katsomon puolella. Mutta mitä se merkitsi TPS:n kasvatille kotikaupungissa, 10 000 ihmistä. Täällä oli aika infernaalinen se meno silloin pudotuspeleissä. Joo, mä muistan se Jyppi-sarja. Olisiko ollut nyt sitten 3-1 vai voitettiin täällä 3-1 voitot siis. Sen matsin jälkeen olin jossain haastattelussa, joku kysyi, että millainen fiilis, että jos tästä mennään finaaliin, niin mitä sitten, että millainen se fiilis sitten on. Niin. Mä että jos se tästä tulee paremmaksi vielä, niin sitten se täytyy olla jotain ihan järjetöntä jo. Silloin siinä matsissa voitettiin aika isosti Jyppi silloin, en muista maaleja, mutta kuitenkin Aalto meni yläkatsomossa toiseen suuntaan ja alakatsomossa toiseen suuntaan ja väki huusi suoraan huutoon, niin ai veljet, siinä oli kyllä Tepsi-junnun fiilis aika korkealla kyllä. Ja siinä matsissa teit ehkä yhden liigauran ikimuistoisimmista maaleista ainakin tuuletuksen osalta. Joo, se oli nimenomaan Jyppi-sarjassa. En muista nyt tosiaan sitä maalimäärää, mitä siinä tehtiin, mutta mulla oli äiti nukkunut pois siinä reilu vuosi sitä ennen, ja jostakin syystä se tuli sitten pintaan siinä ja tuuletus lähti yläkertaan. Tiesitkö sä siinä kohtaa jo, että pelaat liigauraasi viimeistä kevättä? Tiesin. Mä tiesin sen 2 vuotta sitä ennen. Mä tulin Luulajasta Suomeen silloin, ja mä sanoin vaimolle 2008 syksyllä. Mä sanoin vaimolle, että mä pelaan 2 vuotta tosissani vielä liigassa, ja 2 vuotta mä nautin lätkästä jossakin Keski-Euroopassa. Eli päätös oli tehty, ja se miten se päättyi, niin se oli aika huikea. Niin, se viimeinen 5. finaali Hämeenlinnassa silloin keväällä. Sitä voi sanoa kotiotteluksi. Meitä oli Turusta, en tiedä kuinka monta, varmaan 2500 katsojaa turkulaisia. Ainakin se kuulosti se halli sille, että se on kotiottelu. Ja silloin et paljon pelannut parin ensimmäisen erän aikana, mutta sitten loppujen lopuksi tilanne oli se, että Kai Suikkanen ei päästänyt sua pois kentältä. Joo. Joo, iso hatunosto. Kiitokset Kaitsulle. Joo, oli se, en mä muista, oliko mä nyt 2 vai 3 minuuttia sen lopussa jäällä, mutta pitkän pätkän kuitenkin olin pois tulossa, niin se näytti vaan, että hei, mitä asiat, pysy siellä nyt vaan. Ja hän tiesi, että on mun viimeinen vaihto, tai viimeinen matsi, niin hän ehkä sitten hoksasi sen ja pakotti pysymään kentällä, niin aika huikea setti. Mutta eikö toi ole aika lailla täydellinen päätös sille, kun ajattelee, että Makko Mäkinen junnuna lapsena haaveillut siitä, että pääsee ehkä pelaamaan Tepsin paidassa joskus, ja ehkä sit kun on huomannut lahjakkuuden ja tehnyt töitä sen eteen, niin se haaveet ja tavoitteet on rima noussut niiden osalta, mutta sitten se kaikkein kaunein, eli ura viimeinen peli
liigassa TPS-paidassa ja se päättyy summeriin, mikä kertoo, että sä oot voittanut Suomen mestaruuden. No eihän tommosta kukaan osaa edes ajatella ikinä. Et tuota, silloin kun Kupittaalla 80-luvun alussa kävin katsomassa iso esikuva, niin Nummelin Timppaa esimerkiksi, kun se veteli siellä, niin en mä osannut ajatella, että mä voisin joskus pelata liigassa. Ja tietysti kun kasvoi ja kehittyi hiukan, niin sit tuli joskus mieleen, että olisi makea pelata Tepsissä. Ja no 2006 se tapahtui, sit mä pääsin pelaamaan liigassa ekat matsit Tepsin paidassa. Et olin Tapparassa tietysti pelannut sitä ennen ja Lukossa ja Kiekko Espoossa, mutta se, että kun sai Tepsin paidan vetää päälle, niin oli se spesiaalia, ei turhaistaan kenenkään tai kellekään mitään vääristellä. Kyllä se oli hieno, tosi hieno setti silloin. Ihan varmasti, ja se on tälle jälkikäteenkin, nyt kun mestaruuskevättä muistellut ja katsonut noita pätkiä, niin kyllä siinä on moni asia loksahtanut kohdalleen silloin niin kuin semmoisen täydellisen urheiluromantikon mielestä, miten tarinan kuuluu mennä. Hei, tarina jatkuu tänään tuolla kaukalopuolella. TPS Tappara, ensimmäinen ottelu, sanotaan 40 minuuttia, siinä näytti siltä, että TPS on kaikessa edellä Tapparaa, paitsi sit siinä maalinteossa. Minkä pitää muuttua tänään tuossa sarjassa Tepsin kannalta? No mä toivon, että ei muutu mikään. Miksi pitäisi muuttua, koska niin kauan kuin on vanha sanonta sanoo, niin kauan kuin on paikkoja, niin kauan ei ole hätää. Eli jos hirveästi muuttuu, niin sitten ei ole paikkoja enää ja sitten alkaa hätä. Eli toivottavasti Tepsi tulee peliin samalla tavalla kuin sen tuli peliin viime matsissakin. Ja pienestä kiinni hei, siellä oli Broadhurstin tolppakuti jossain kohtaa toista erää. Sitten hei, se eka erän tilanne, missä TPS ei hyväksytty maaliin, niin rehellinen mielipide. En mä siitä osaa sanoa. Kai ne tuomarit on sen kattonut sitten sillä tavalla, että se ei ollut hyväksyttävä maali, mutta nämä on niitä juttuja. No, onneksi on kaikki järjestelmät, millä ne pystyy katsomaan ja katsotaan videolta ja tehdään semmoisia päätöksiä sitten, kun oikeasti pitääkin, niin ehkä se ei sitten ollut maali. Miten iso juttu tämmöinen voi olla niin kuin ottelusarjan kannalta? Onko sillä merkitystä? Kuitenkin puhutaan yhdestä pelistä, yhdestä maalista, yhdestä tilanteesta. Paras seitsemäs sarja, niin onko sillä merkitystä? No sanotaan niin, että jos mun kaltainen pelaaja, joka pyrki pääsemään vastustajan ihon alle, sattui pääsemään jossain tilanteessa jonkun pelaajan, jonkun coachin ihon alle, niin semmoinen voi kääntää koko sarjan. Niin miten tommonen maali tai hylätty maali ei sitä voisi tehdä. Et on totta kai, niin kuin sanoit, erot on hyvin pieniä. Pelataan parhaat joukkueet lyö keskenään yhteen nytten, erot on tosi pieniä, niin silloin pienet jutut myöskin ratkoo näitä pelejä. Mutta miten paljon tuommoinen esitys pumppaa myöskin sitten, ajatellaan Tepsin joukkuetta, koppi tällä hetkellä, mikä fiilis siellä on, millaisessa hetkessä he elää, niin aika, niin kuin sanoit, ei tarvitse muuttaa mitään, mutta aika pirun kova esitys ensimmäiseen peliin. Niin okei, tappiosta huolimatta, mutta se oli varmasti osoitus siitä, että Tappara on lyötävissä. Siis totta kai, nämä on nimenomaan niitä, ennakkoasetelma on se, että Tappara on huikea kone, joka tulee ja jyskyttää ja menee finaaliin. Tämähän on lähtökohta. Sitten on ensimmäinen matsi, kaksi ekaa erää, niin Tepsi vie niitä ihan kuin kuoriämpäriä. Niin totta kai se antaa heille hirveän itseluottamuksen siitä, että toi on lyötävissä oikeasti toi sakki. Ja sitten taas Tapparalle, että voi vitsi viekö, että noihan tulee ihan herhiläisinä päälle. Ja pystyy painamaan meidät ihan siltaa. He myönsi itsekin sen, koutsikin myönsi sen. Mutta tämä on playoff-peliä nimenomaan. Ja tänään, kun kiekko tippuu tuossa hetken päästä, niin sillä ei ole mitään merkitystä, mitä viime pelissä tapahtunut. Vaan sun pitää olla 100 valmiina taas, jokaisessa vaihdossa. Niin, pudotuspelikiekko, sehän on sitä, että menneisyydellä ei ole mitään väliä, tulevaisuuteen ei ole, on vaan tämä hetki. Niin miten pelaajalla, miten siihen niin kuin pystytään elämään siinä, että on vaan tämä hetki? Joku on kysynyt multa, että kaipaanko mä lätkäsi jotain. Joo, mä kaipaan kahta juttua. Pukukoppielämää ja kevään pelejä. Siitä välistä mä en kaipaa mitään. Eli ne runkosarjan matsit. Oli kropassa niin paljon kaikennäköisiä kolhuja, se harjoitteleminen ja se arki, niin se ei ollut mukavaa enää. Sitä mä en kaipaa, mutta näitä pelejä, kun näissä
ne kivut unohtuu ja ne kaikki unohtuu. Sä keskityt pelkästään siihen. Jos huomenna on peli, niin tänään sä keskityt pelkästään palautumaan, hoitamaan itseäsi, että sä oot huomenna valmis. Se on semmoinen kupla, missä eletään. Niin se on urheilijalle tai lätkän pelaajalle se on ihan mahtavaa aikaa kyllä. Miten paljon, kun sanoit, että noi kivut unohtuu, säryt unohtuu, niin tuommoisessa pelin tuoksinnassa pitkä vaihto, alivoima, blokkaat jonkun lämärin, purat, kiekko, saat yleisöltä sen suosio-osoituksen ja hurraat, niin unohtuuko sen myötä myös vähän sitä väsymystä ja kipua? No siis onhan se semmoinen boosti, kun kotiyleisö huutaa sulle, kun sä nimenomaan blokkaat jonkun, tai teet maalin tai mitä vaan, niin totta kai se nostattaa sun itseluottamusta ja fiilistä ja kaikkea. Se nostattaa koko porukan. Kyllä yleisöllä on äärettömän iso merkitys näissä peleissä. Mutta tässähän tullaan vähän siihen, että on myös siinä joukkueen ja yleisön välistä vuoropuhelua. Tavallaan, että yleisö voi antaa tämän boostin ja voi antaa sitä ekstra energiaa vetää sen alivoiman loppuun asti. Mutta toisaalta pelaajan ja joukkueen tehtävä on myös saada se yleisö puolelle ja sillä, mitä ne antaa sieltä kentälle itsestään. Totta kai. Urheilijat on gladiaattoreita, nehän on sirkushuveja tuottamassa ihmisille, niin totta kai niiden pitää ansaita se luottamus sillä omalla tekemisellään ja ihmiset tulee katsomaan, ne haluaa tulla katsomaan, kun ne tietää, että ne saa hienoja kokemuksia, kun urheilijat pistää kaikki likoon ja tekee hienoja suorituksia. Pudotuspelitunnelma, se on tänäänkin taattu. Yleisömäärä on, en osaa sanoa, 7 000–9 000 varmaan jotain siinä haarukassa tulee olemaan. Ja Tampereella nähtiin reilu 6 000 jo, että aika isoja yleisöjä edes pelataan. Varmasti tullaan Tampereella näkemään lähempää 10 000, ellei yli seuraavassa matsissa. Niin nämä on myös sen kannalta urheilijoille, pelaajille hieno hetki. Pääset pelaa kotikaupungin jengissä ja kotihalli lähes täynnä, hyvä meininki. Ei ole varmaan parempaa. No ei, kyllä heti tulee tosta mieleen noin koronavuodet, kun ei ollut yleisöä. Niin mä ajattelin sitä silloin, kun kattelin pelejä, niin mä ajattelin, että joo, että playoff-pelit ilman yleisöä, niin millaisiako ne mahtaisi olla? Luojan kiitos, itse en päässyt kokemaan semmoista, että mä sain pelata täysille halleille ja huikeille fiiliksille, tai huikeassa fiiliksessä, niin kyllä kevät on kiekkoilijan parasta aikaa, ei siitä ei pääse mihinkään, siitä toivottavasti kaikki nuo jätkät, ketkä tuolla nyt tänäänkin pelinutu vetää päälle, niin osaavat nauttia siitä, niin näistä hetkistä. Nämä on niin hienoja päiviä, nämä pelipäivät, että ei tämän hienompi ei tule. Sitten viimeisenä kysymyksenä illanottelu TPS Tappara. Mikä on Makko Mäkisen näkemys? Miten tulee käymään? Kyllä mun... Mä olen Tepsin kasvattija, Tepsissä voittanut mestaruuden ja asun täällä, mutta kyllä mun täytyy silti sanoa, että mä uskon, että Tappara voittaa. Mä uskon, että TPS voittaa, joten mennään seuraamaan, miten pelissä käy.